toista linjaa käveltiin ylös ja toista juostiin alas, varmuuden vuoksi. Jos toinen olisikin ollut väärä. Ronttismäen kohdussa oli hyvä olla. Maailmana turvallinen kolmio. Kärkinä tehtaiden piiput ja kirkon torni. Kauaks eivät johtaneet poikien polut. Tehtaiden piiput piti näkyä aina. Auringon laskiessa, kirkon varjon ulottuessa mäkikarun päähän piti kotona olla. Linkkulan Akselin talossa kuudennella linjalla. Yhdestä vaahterasta ja kahdesta pihlajasta kasvoi pienten tartsanien suuri viidakko. Naapurin Rapin ja kavereiden kanssa käytiin hurjia sotia muiden linjojen inkkareita vastaan. Tuoksui voikukka ja tehtaan sauhu. Hyvältä tuntui loimijojen rantasavi pursuetessaan paljaiden varpaiden välistä särkiä ongittaessa sahan rannassa yläjuoksun puolella. Samaan aikaan nieli saha kitansa tammelan metsien honkia ja paljaita kuusen runkoja. Puista piti riisua, oksat pois. Alasti niiden oli antauduttava ihmisten tarpeisiin. Otti Katajan mamma Linikkalan alakoululla huostaansa joukon kirkasotsaisia isänmaan toivoja. Piti Ronttismäen rusettipäitä ja nöösejä opettaa lukemaan, laskemaan ja olemaan ihmisiksi. Meitä oli Helsingin olympialaisten vuonna otetussa valokuvassa 34 kirkassilmää ja mamma, opettaja. Sepon kanssa koulumatkalla kohtasimme sisiliskon. Minä rohkeana poikana kävin sitä kepillä ronkkimaan kuin yrjö lohikäärmettä. Taisteliko sisilisko ylvästi niin kuin olisi pitänyt? Mitä vielä? Jätti kropastaan puolet siihen, kitumaan ja karkasi itse. Seppo uhkasi kannella opettajalle hirmutekoni, jos en häntä tottelisi. Olin pitkään Sepon ja pelon vallassa. Seposta tuli eläinlääkäri ja minä jäin kammoksumaan vaihtolämpöisiä. Kivenheiton päässä meiltä neljäs talo tonne Tammelaan päin oli yleinen sauna. Oi niitä kauhun hetkiä, jos lauteelle joutui likan viereen. Ei siinä tiennyt, mihin olisi silmänsä ja nappulansa pannut. Varpaat tulivat puhtaaksi jo pelkästä tuijotuksesta. Juostessa kurasilla kuilla varpaat hiertyivät ja kitaarisat kasvoivat. Kitarisoihin löytyi apu Korkeavahan metsästysmaiden kupelta vanhasta puusairaalasta. Leppäjoen täti lupasi omenatippoja antaa, mutta laittoikin päähän nukutuskopan. Muistan siniset eetteriunet kuin viestinä jostain kaukaa, tehtaan piippujen tuolta puolta. Omenapuiden kukkiessa tiedettiin jo, mille naapurin omenat tulevat maistumaan. Pakon juoksuissa kehittyi nopeat jalat. Jos siinä lajissa olisi ollut olympialaisia, olisivat Ronttismäen pojat tuoneet mäen mitaleja täyteen.